Okei, ilmeisesti Kimillä mikki pois päältä, mutta jos minä sanon tähän muutama sana. Eli meillä on tuossa varattu aikaa nyt jäljellä semmoinen 11 minuuttia, niin mä oikeastaan tässä kohtaa nyt jo kiittäisin kaikkia osallistujia tästä keskustelusta. On ollut mahtavaa, kaikki on päässyt paikalle ja erittäin mielenkiintoinen keskustelu. Mulla on täällä teknisiä ongelmia, jotka johtuu ihan pelkästään minusta, eli tämä on ensimmäinen tämä koelähetys. Ja ehkä jotain siitä saatiin korjattua. Meillä vieläkin on vähän tämmöistä äänen kaikumisongelmaa, joten ehkä seuraavaan lähetykseen saadaan sekin korjattua. Mutta nyt tässä meillä on vielä 10 minuuttia aikaa, niin olisiko semmoinen ok, että jos jokainen minuutissa kertoisi, että mitä mieltä on tästä kulkukeskuksesta ja mitä seuraavaksi pitäisi tapahtua, niin sopiiko tämmöinen? Kiitos. Voisin nopeasti aloittaa. Mietin itse, että mitä tapahtuu ensi viikolla. Tuleeko kunnanhallitus tarttumaan tähän otto-oikeudella? Olen varma siitä, että ei se nyt ihan läpihuutojuttu ole. Mä luulen, että tätä asiaa puidaan vielä. Mun kysymys lähinnä liittyy siihen, että käsitykseni mukaan niin asia puidaan paraikaa oikeudessa. Mitä sitten, jos se kaatuu? Mitä sitten tapahtuu väliajalle? Pitääkö tämä kilpailuttaa uudestaan vai kaatuu koko järjestelmä? Tällaisia ajatuksia minulla. Kiitos. Okei, kuka on seuraavana sitten? Mä voin ottaa seuraavan. Mun mielestä tuo kulkukeskus ei toimi. Niin, että se voi heittää roskikseen koko idean, koska musta tuntuu, että nyt on syötetty se, mikä se palvelu maksaa, eikä niitä kyytejä tonne Martinillekin. Ja mä mietin, mistäköhän nämä 40 kirkkonumelaistaksia löytyy, koska täällä ei ole niin montaa taksiakaan. Et toivottavasti nyt toi kunnanhallitus nappaa sen nyt etukäteen, muuta se joka tapauksessa menee sinne sitten kuukauden päästä. Ja mä saan katsoa, että Hannele olisi varmaan seuraava hyvä vastaus, kun Koura ollut pystyisi monta kertaa tuolla jo. Okei, kiitos. Eli tässä oli äänessä Ari Lahtinen, kuva ei näy tässä kohtaa. Haluatko Hannele jatkaa tästä? Joo, sen verran mä jatkaisin, että tässä kulkukeskuksessa ei tule vammaisten lakisääteiset oikeudet täyttymään. Se nähdään jo monessa kohtaa täällä. Ja lisäksi tämä tulee kunnalle aivan turhan kalliiksi, kun on olemassa 2 vaihtoehtoa, jotka tyydyttää niin taksiyrittäjiä, niin vammaisia kuin kunnan säästöintoisia henkilöitä. Luovutaan kulkukeskuksesta, meidän maine ei mene siitä mihinkään, päinvastoin. Nyt on Lohja sanonut, että ei allekirjoita sopimusta, tuli viesti tuosta valtuustonnoista. Ja Siuntion kunnanjohtaja otti päätöksen itselleen, he eivät lähde nyt mukaan. Molemmat kunnat käyttää optiota. Kiitos. Kiitokset Hannele. Kuka haluaa jatkaa? Olisiko Markus? Joo, kiitos. En mä tiedä, mitä muuta tähän voi oikeastaan enää sanoa. Sanoisin, että käytetään optiota pysyvästi ja lähdetään pois, mutta enpä tiedä. Mun mielestä tämä kulkukeskus on, niin kuin se on ollut susi syntyessään, ei se niin kuin lähde tästä yhtään parantumaan, eikä mä näe, että meillä olisi oikeastaan mitään potentiaalia, että tätä pystyttäisiin jollain tavalla kehittämään. Että tästä jatkokäsittelystä, kun niitä luottamushenkilöä on, niin voisin sanoa muutaman sanan. Mä oon itse kanssa niin kuin Kimkin niin vähän skeptinen sen suhteen, että kunnanhallitusta ensi viikolla ottaa. Heillä on aika tiukka kokous ja siellä on varmaan, niin kuin, enpä tiedä, tämä herättää paljon tunteita ja näin, niin tämä voi olla vähän semmoinen vaikea asia heille käsitellä. Mutta mihin mä itse luotan on sitten ne jatkokäsittelyt, joita PT-lautakunnassa tai perusturvalautakunnassa tullaan ensi vuoden puolella tästä kulkukeskusasiasta käymään. Ja mä toivon todellakin, että Martin ja muut lautakunnan jäsenet on silloin hereillä ja he oikeasti tutustuu niihin faktoihin ja uskaltaa ehkä jopa vähän haastaakin niitä viranhaltijoita, että älkää kuunnelko ihan suoraan kaikkea, mitä he sanovat. Totta kai he virkavastuulla tekee asioita ja he lähtökohtaisesti pitäisi pystyä luottamaan, mutta semmoinen tietty skeptisyys on oikeasti ihan tervettä ja hyvä juttu. Kiitos Markus. Olisiko Stefan seuraavaksi? Joo, kiitos. Eräs asiakas kertoi, että kun hän oli kysynyt, että
että mihin nämä kehittäjäasiakkaat ja asiakkaat, joita on osallistettu, on saanut vaikuttaa, niin hänelle oli vastattu. Tämä on nyt mun kuulopuhetta, että sinänsä ei välttämättä parasta, mutta kuitenkin näin hän kertoi, että oli vastattu, että muutamiin sanamuotoihin. Ja se on se kokemus, mitä on kuultu useammasta tästä osallisuudesta. Tämä on se yksi keskeinen ongelma monessa asiassa, kun lähdetään kehittämään, että lähdetään ikään kuin palvelukeskeisesti kehittämään ja nähdään valitettavasti asiakkaita objekteina sen sijaan, että lähdettäisiin siitä, että mikä on asiakkaan subjektiivinen tarve toteuttaa itsensä arjessa, koska tällä tavalla sekä asiakas hyötyy siitä, että yhteiskunta hyötyy siitä, kun ne voivat toimia parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sillä, vaikka se maksaisi se itse palvelun tuottaminen vähän enemmän kuin se halvin mahdollinen tapa, niin yhteiskunta voittaa siinä, kun kaikki voivat olla osallisia. Ja mä lainan nyt vielä kuitenkin YK:n vammaissopimusta, koska siihen viitataan monasti, niin tässä sanotaan näin. Muita vammaisia henkilöitä koskevissa päätöksentekoprosesseissa sopimuspuolten tulee, ja tähän Suomi on sitoutunut, neuvotella tiiviisti vammaisten henkilöiden kanssa ja aktiivisesti osallistaa heidät, mukaan lukien vammaiset lapset heidät edustavien järjestöjen kautta. Neuvotella tiiviisti. Ja se kyllä pitkälti puuttuu tästä, kun tyydytään siihen, että järjestetään työpajoja ja poimitaan pois vammaisedustusohjausryhmistä. Tämä on valitettavaa. Pitäisi ottaa askel taaksepäin ja aloittaa alusta asiakkaiden kanssa. Kiitos Stefan ja sitten kuka haluaa jatkaa tästä? Olisiko Kim? Aloitin käytännössä niin tietyllä tavalla Jari ja Saara, niin haluatteko te lausua mielipiteenne? No, jos nyt jokainen tietää kyllä, mitä mieltä mä olen asiasta. Jokainen on siitä lukenut hyvin paljonkin varmaan. Eli niiden asioiden osalta nyt ei kauhean paljon varmaan mitään lisättävää ole. Sanotaan nyt näin vielä, että jos käy sellainen tilanne, että tuo kulkukeskus käynnistyy, niin mä voin sen vaan kertoa, että ne ei itsekään oikeasti käsitä, minkälainen se homma on, kun se lähtee liikkeelle. Kun siellä on täysin semmoisia yrittäjiä, jotka todennäköisesti on antanut tarjouksen sillä ajatuksella, että ne saa leivän tuosta hommasta. Ne ei ole missään muussa välttämättä missään muussa välityksessä. Ja siellä on huikeita tarjouksia. Suurin tarjous on ollut 50%. Siis ihan järjettömiä. Vaikka sä ajasit koko päivän 24 tuntia, niin kukaan ei pysty ajamaan tehdä siitä. Ei se saa palkkaa siitä. Niin ne on niin käsittämättömiä juttuja. Tosin näitähän on vähemmistö siinä tarjousten antajissa, että se on sellainen pieni kärki, mutta se on noin 50% suurin tarjous siellä. Siellä on niin paljon semmoisia uusia, jotka tulee tuohon mukaan. Ne keksii kaikki mahdolliset ketkujutut hetki nyt mukaan tuossa kuuluuko tämä muuten vielä? Haloo, kuuluuko? Kuuluu hyvin. Katos kaikki näytöltä. Niin sieltä tulee semmoista porukkaa ja veivaajaa tuohon hommaan mukaan, että eihän ne tunne sitä porukkaa. Ne on vaan tarkistanut, että niillä on rikosrekisteriote on ok. Niin kaikki ei kerro vielä yhtään mitään. Siellä on todella paljon hyviä yrittäjiä mukana, totta kai. Mutta siellä on niin järjetön määrä kyllä sitäkin porukkaa, jonka kanssa ne tulee olemaan solmussa. Ajatus on varmaan, mä voisin kuvitella, niillä on ajatus tietenkin se, että ne lähtee siitä, että se niin kuin rakennetaan kuntoon. Se voi tarkoittaa, että se tehdään 2 vuotta. Sitten se voi olla kunnossa. Ei tämmöinen, sanotaanko tämmöinen yksi infotilaisuus ennen aloittamista, 1 koulutuspäivä kerran vuodessa, niin se ei sitä porukkaa laita semmoiseen ruotuun, jos näin sanotaan. Sen verran tunnet tätä taksipuolta kuitenkin, niin siellä löytyy ne säätäjät ja muut, jotka pilaa tuon jutun loppujen lopuksi. Ja sitten kun siinä on vielä sekin, että se hintahan on ratkaiseva tekijä. Ei sillä, että mikä on se asiakaspalaute. Jokuhan saa perseellä niin sanotusti ihan vapaasti, kunhan se on vaan halvempi kuin joku toinen. Se saa silloin sen kyydin. Mutta toivotaan, että siihen ei mennä. Kiitoksia. Kiitos. Saara. Yes.
Samaa mieltä. Eli ehdottomasti toivon, että oikeutta ja kulkukeskus jää historiaan, eikä siitä puhuta enää tämän päivän jälkeen. Kiitos. Kiitos Saara, meillä on vielä aikaa, kuka haluaa vielä aloittaa. Se Martin vielä, Martinin vuoro. Aha, okei. Mulla olisi ollut yksi toive tähän väliin. Otetaan sun toive heti Martinin jälkeen ja sitten Akun loppusanat, niin hyvä. Loppusana. No niin, joo. Kyllähän tässä jotenkin tuntee itsensä yksinäisessä tässä porukassa niin sanotusti, että mä nyt oon ollut päättämässä, että tuohon mennään. Mulla on vakaa uskomus, että tämä tästä vielä hyväksi muuttuu, joko kulkukeskuksen kautta tai jos sieltä löytyy jotain dataa tai infoa tai jotain muuta, joka sen sitten kumoaa, niin eihän me tämmöistä, ei kukaan halua kuntalaisille niin sitten sutta myydä tai tuoda. Mä en usko, että tässä on, silloin kun tähän on lähdetty, ei varmasti ole ollut idea, niin kuin ei luule, että mitä vaan tuolla päätetään, niin varmaan siinä niin kuin hyvää halutaan, niin kuin tässäkin. Se mitä te sanoit tässä nytkin, kun mä kuuntelen kaikki nämä, niin jotenkin tuntuu pikkasen oudolta, että tästä ei löydy niin kuin mitään hyvää. Sitten nyt taisi Jari, kun säkin sanoit, no mikä sä äsken sanot, mutta siinä yrittää huitoa saman tien, niin tässä on monta kohtaa, jotka niin kuin, no mistä mä tiedän, se on sana vastaan sana. Mä kuulen mitä Jari sanoo, mä kuuntelen mitä Sirviö sanoo, ja ne ei niin kuin kohtaa ollenkaan. Eli niin, mä tosiaan toivon, että tässä on jonkunlaisia väärinkäsityksiä ja jotain muutakin, koska muuten jos mä tätä näin kuuntelen, niin tässä on niin paljon eriäviä mielipiteitä tämän asian suhteen, että jossain on kyllä jotain vikaa sitten. Mutta mä toivon, että tämä tästä kuitenkin lutviintuu tavalla tai toisella ja ei mitään muuta kuin hyvät joulut kaikille, kaikesta huolimatta. Kiitos Martin. Itse mietin positiivisesti näin, että asioilla on tapana järjestyä tavalla tai toisella, joten antaisin nyt Hannelelle vielä viimeisen loppuvuoron ennen kuin Aku sitten päättää tilaisuuden, mutta myöskin teille kaikille jo tässä vaiheessa kiitoksia osallistumisesta ja myöskin oikein hyvää joulua omasta puolestani. Mutta Hannele, ole hyvä. Niin mulla on toive kuntapäättäjille ihan tasosta riippumatta. Älkää tehkö tunnepitoisia päätöksiä, älkää tehkö mielipidepäätöksiä, älkää tehkö kaveriperusteisia päätöksiä, tehkää lakiperusteisia päätöksiä. Koska meidän vammaiskuljetukset on kaikki lakisääteisiä subjektiivisia oikeuksia. Ja hyvät joulut teille, jotka sitä viettää. Kiitos, tämä oli ihan loistava webinaari. Kiitos. Okei, kiitokset kaikille osallistujille. Tämä oli ensimmäinen nyt laatua. Päästiin testaamaan tämmöistä suoraa demokratiaa ja suoraa keskustelua Kirkkonummen osalta. En tiedä, onko tämmöistä pidetty aiemmin, mutta jos tämmöinen kiinnostaa, niin voidaan pitää jatkossakin. Vähän teknisiä probleemia tuossa, ehkä niitä saadaan ratkottua seuraavan tilaisuuteen. Tänään kuultiin puheenvuoroja sekä puolesta että vastaan. Itselläni ei ole oikeastaan mitään kantaa, koska en tiedä asiasta riittävästi. Mutta keskustelu oli minusta erittäin hyvä. Jatketaan tästä. Hyvää ja rauhallista joulua kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Samoin. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Moi. Moi moi. Moi moi.